Jaha, Miken joka viikko Jonne Show alkaa taas. Joka viikonloppu olen tekemään tätä samaa Jonne Showta. Jonne tuottaa sisältöä. Kattokaapa Jonnet. Nyt on kova. Nyt on kova. Kuka siellä nyt soittelee? No onpas sulla fantasiat. Ai vittu, tämmösiä mä saan soittaa, kun tämmöset pikkuset natiasit soittelee. Hyvät rakkaat kuuntelijat, tässä kuulemme kun oikein Suomen toivot soittelee. Suomen toivot soittaa estetystä numerosta. Kato tänne, sä näytät ihan näin. No ja sit se on hämärä paljon. 10 sekuntia! 10 sekuntia!